Nyt on kunnon sohova kelekka. Reinit yllättävän hyvässä kunnossa. Ja siinä on vika, eli tämä sulakekappale täältä on mennyt. Ahtokapa! Täältä pakitellaan. G-type lyksille. Aika harvinaista. Eli niin kuin äsken näette, niin sieltä kuulkaas tultiin pakilla. Tämmöisellä G-type Enduro 500 lynksillä. Tämä vuosimalli oli 97 ja 494 Rave-moottori. Aika legendaarinen keltakantinen vehe. Tämmöisiäkin mulla on ollut täysin vastaavia 3 tai 4. No siinähän se lynks nytten on. Niin valmiina kuin tälle videolle tulee olemaan. Ja eikä yhdessäkään kyllä ollut pakkia ja nettimotostakin näitä kahtelee, niin aika harvinainen varuste on se. Joku edellinen omistaja mulle laittoikin Instagramista viestiä, että tässä aikana on ollut kaheistettava penkki. Vähän niin kuin Touringin mallissa ja siinä sitten laitettu, ja siksi siinä on sitten laitettu tuo pakki mahdollisesti. Tämä tuli mulla raatorintteriin vaihossa tuossa muutama kuukausi sitten. No niin, sinnepä lähti raatosprintteri ja täällähän tuli vaikka minkä näköistä härveliä vaihossa. Heippa! Ja se tuli vähän käyntivikaisena, se ei oikein tahtonut käydä hyvin. No niin, täällä on lynksi Enduron kimpussa. Lynksään täällä on vähän joka lähtö. On vanhaa, on jo vähän uudempaa sitten tämä väliin putoa. Ja otin kaasarit äsken tuolta irti. Olisi tarkoitus ne sieltä putsata ja kahto se käynti vähän parani siitä. Tänne onkin uusittu pumppu. Tuo bensapumppu ja sitten on nämä bensalinjat tänne laiteltu. Suuttimekin näytti olevan ihan hyvät, eli kyllä ne on puhistettu tässä vehkeessä. Ei muuta kuin lyvän takaisin kiinni se. Puristuksen mittauksia ja sieltä tuli noin 8 tuosta pytystä ja katsotaanpa toinen. 8 näyttäisi olevan sielläkin. Ihan hyvät puristukset. No niin, nyt on kasassa ja nyt se lähti käyntikin pikkusen ilmailujen jälkeen. Vielä ei ihan 100 varma voi olla toimiko se hyvin, mutta mä uskon, että yksi iso tekijä oli se, eli täältä näitä ei ollut lemmarella laitettu, niin sieltä pääsi ilmaa tuonne. Niin tuolla tuli koko ajan kuplia, mutta nyt ei tuu ennen. Niin se voi olla tekijä siihen, että miksi se on käynyt vähän huonosti. Ja sitten myös mittarivajeriin laitettiin se sulakekappale uusi. Käyvän kahtamassa siitä muutama pätkä. Sitten alkoin tuota mittarivajeria tuolta irrottamaan. Elikkä itse vajeri pois ja sitten tuo kulmavaihde tuolta pois. Siirsin vähän tätä kakkosvariaattoria, että sinne mahtuu paremmin. Ja siinä on vika, eli tämä sulakekappale täältä on mennyt rikki. No niin, siinä sain tongittua tämän toisenkin kappaleen sieltä. Sitten vaan uutta tuonne, niin mukava kumitteri toimi. No niin, siinä on uusi tikku. Ja sehän me tökätään tuonne. Ja muuta kuin kulmavaihetta paikalla ja mittarivaihetta ja variaattoria, niin meillähän pääsee sitten me päästään testailemaan tätä. Bensaa siellä on vielä jonkun verran. Tässä saisi olla, tai oikeastaan pitäisikin olla, variaattorisuoja. Sitä nyt ei valitettavasti siihen ole. Siitä tappokatkaisia päälle ja kelekka käyntiin. Laitetaan kahvalämmittely päälle, niin selviä toimiko nekin. Ainakin käy jo tyhjää paremmin. Vähän niinku alhaalta tuntuu saa vaan heräytellä sitä, mutta katsotaan se sitä tuossa matkan varrella alkaisi toimimaan vähän paremmin. Oho! Se on aika jyrkkä. Se ei näytä edes vedellä kuinka jyrkkä se on. Täällä on joku muukki ajellu. Lähetään tälle kuule. Nyt on kunnon sohova kelekka. Jalat Eela-mallin kelekka kyseessä. Rattikin on niin mahdottoman alhaalla, että nyt mennä! Kyllä vetää hyvin! Reidit näyttäis olevan ihan hyvässä kunnossa täällä. Täällä on hiihtäjäkin.
Sitten mennään motorin alta. Hei, ja meillähän toimii mittarikin. Kyllä siinä on. Nyt on kyllä fiilisä tässä hommassa. Vähän lämpiä kahvat. Hyvä. Onkohan meillä vettä jäällä? Ajetaan vähän. Voi kauhea, kun on oikein kunnolla jäätynyt tommoseksi röpöileksi tuonne. Vähän ikävä. Mahtava keli! Mittari lukema tosiaan 15547. En tiedä kuinka kauan siinä on ollut mittari vaijari poikki. Mistä ei ikinä tiedä. Vähän niinku alhaalta vielä puutuu. Mutta kyllä sitten mennään, kun saadaan vauhti. Kulkee iloisesti. Reitit yllättävän hyvässä kunnossa. Ui kauhean. Nythän me tullaan jo Kallavedelle. Onhan täälläkin nähnyt joku. Täälläkin on joku käynyt vaan ajelemassa. Käy vähän tätä ajelemassa. Mukavasti lämmittää kahvoja. Joku muukin kelekkailematta. Tyhjäkäntiä saa jotain pienemmän. Tärkeä, minkä pitäis. Tuolla vähän alta 2 000 kierrosta. Ehkä se sitä aukea. Ei enää puua. Puua kun laittaa kaasunkaan pohoja. Ei mitään ihmettä. Onko meille lentänyt? Ei vaan huuhuu. Onneksi ei mennyt hukkaan. Minä jo pelästin. Tuo tuosta lentän. Nyt tosiaan. No niin, nyt käy hyvin tyhjää ja pakkihan toimii kun vettää tuosta noin, niin sitten pystytään pakittelemaan. Kahvan lämmittimet toimii, hyvä homma. Siitä sammuu ja siitä sammuu ja sieltä sammuu. Ryppymä tein tämmösen vaan
se oli kadonnut. Niitähän saa tuolta muutamalla eurolla kaupasta, kunhan jaksas vaan hakia semmosen oikean vivun tähän. Hyvä homma. En tiedä yllätyttekö, mutta tämä kelkahan lähtee muuten myyntiin nyt. Vähän on vettä. Tuosta pikkusen jo sauma reppeytynyt. Muuten aika kohtuu siisti kelekka noihin kilometreihin nähden. Iskarit tuntuu toimivaan hyvin. Pystyy hyvin ajamaan reitillä ja ihan mukavasti se vetääkin. Tuntuu, että aika raskaat säädöt on tuolla kytkimessä se sillai. Aika rauhallisesti, vähän tourinkimaisesti lähtee. Koukku perään, niin saa reit mukaan ja tuo pakki on ihan älytön hyvä varuste. Nyt on Instagramit ja sun muut päivitelty, niin jatketaanpa matkaa. Tässä on niin matala painopiste, niin täällä pystyy mutkin vetää tosi makeet. Täydellisen haluan niin alhaalta pikkusen niinkö, tai siis on ehkä tyhkäntisuunnitelma tai neula-asentoa vaihtaa. Tää saisi pikkusen herkisteltyä alhaalta tää vehettä. Ylhäältä vetää kyllä niin kuin pitääkin. Heti. Menipä hyvin. Heti kaadu. Jännä, että ei yhtään kelekkailija vielä vasta. Aa, hyrvetä röpelikkö. No niin. Muutama tie ylitys tähän loppuun. Katsotaanpa, jäähänkö mennyt jummi. Ei uskalla Volovonkaan kylkeen vetästä. Noin. On meillä kaverin kanssa pikkusen mintti hias. Eikö? Jos tämmönen Lynetsu kiinnostaa, 500 nestekoneella oleva pätkä kelekka, niin laitahan viestiä. Videon kuvasta löytyy nettimotoon linkki, niin käypä kahtamassa, jos vois siitä aika suunnittelemaan kauppoja. Ollaan tukivarret pikkusen ottanut joskus osumaan. Pohja siinä näyttäisi olevan aika hyvässä kunnossa. Kiitos kun katsoit videon, pistähän peukkua ja kanavaa tilaukseen, niin mehän nähdään sitten ensi videossa. Moro!